eilen illalla, kun sulle tuli tieto, että haluatko liittyä prohon? Joo, eilen illalla ne kertoi siitä. Haluatko kokeilla? No, pitää kokeilla sitä. 2 kertaa käynyt noin asfalttiradalla ajamassa ennen tätä, niin ei tiedä yhtään, miten se toimii, mutta ihan okhan se pelasi. Niin siis sä väität mulle ihan tosissaan, että tää oli niinku 4. kerta, kun sä driftaat yleensä? Toinen. Täysiä mentiin Rintasen Juhan perässä, että 3. kaasupohjassa tuolla takakurvissa ja ihan puskurissa kiinni ja ihan liian lähellä ja ihan liian kovaa. Ja ei ollut, olisi pitänyt vaan tajuta höllätä, mutta kun ei antanut luonto periksi. Pää oli vaan tyhjä siinä vaiheessa. Täysiä vaan ja perään. Sitten peräkulmaa ajalla tonne kaiteeseen ja selkeän pyörittiin ja siinä on lopputulos 2 kulmaa kurtissa. Harri Hokkanen ja 10 showpistettä. Se sit niinkin helppo kumminkin tuo rata tuli aikaa näyttää peukaloakin yleisölle. Eiku tuomaristolle. Kerran oli helppoa. Kyllä siinä saa ihan tarkkana olla tuolla radalla, että mut se illo ei enää paljon puristele, kun sanot, mennään vaan ja näin tulee aivan käsittämättömiä suorituksia nämä 2 Näyttäkää toski jotain vikaa, joka kertaa kävi näin. Valittaja tulee lievestuoreelta, hän on Harri Hokkanen.